Karsinnan perusteella jo näytti siltä, että Suomi on kyllä selvä ennakkosuosikki, mutta Italiaa kyllä laskeskelen tähän finaaliin pahimmaksi vastustajaksi Suomelle. Norjalla Östbergin rahkeet eivät kyllä tässä tule riittämään. Ainokaisa Saarinen on silti on kohta mäen päällä. Saarisen menossa on lentoa ja siinä on sellaista riuskaa meininkiä ja tässä on sellainen pelote. Kyllä heti ensimmäisellä osuudella hän on näyttänyt tässä, että kuka tätä hommaa vie, kuka on emäntä näillä ladulla. Ja se on ensimmäisellä osuudella ilman muuta. Tämä emäntä on Ainokaisa Saarinen, joka sieltä tulee jo tähän maalialueelle. Ja hän on pystynyt ottamaan tuota eroa lähes 10 metriä norjalaiseen. Muut jäävät koko ajan lisää ja tästä on hyvä Virpi Kuitusen jatkaa. Täällä Virpi Kuitunen on valmiina iskemään tähän rajusti ja näyttää sinne kasakstanilaiselle Malahovalle, että pois tieltä hän tulee nyt ja lähteekin kovaa. Suomi johtaa tätä kilpailua ja sitä eroa tuli jo. Sitä tuli 3,5 sekuntia Norjaan ja sitten Östberg lähtee liikkeelle. Follis 5 sekuntia Suomen perään liikkeelle. Maa saa laittaa vain yhden parin, yhden joukkueen jalkeille. Muutenhan Suomi tässä ottaisi kaksoisvoiton tässä kilpailumuodossa, mutta nyt yhdellä joukkueella on mentävä. Ainokaisa Saarinen, terävä raju alku heti tuohon ja sitten Virpi Kuitunen, hänen on hyvä tässä jatkaa. Kyllä, ilman muuta ei kellään varmaan ollut epäselvyyttä siitä, että millä joukkueella Suomi hiihtää, ellei mitään sairastumisia tule. Ja tässä on naisille hyvä avaus, tavallaan hyvä avausharjoitus. Viestikilpailuun, huomiseen viestiin 4x5. Virpi Kuitunen on viimeisellä lenkillä ankkuriosuudella. Ainokaisa Saarinen voi huokaista, päivän urakka on tehty. Italia on edelleen sen 23,5. Suomesta sitten Ruotsi ja Japani siinä tuntumassa. Armoton mitalikamppailu, yksi näistä jää ilman lätkää tänään. Lina Andersson. Tiukasti yksipotkuisella Follis seuraaja. Follis on hyvä peesaaja. Natsumi viereisellä ladulla, siinä punaisuinen japanilainen Lina Andersson. Todella liukkaalla suksella Natsumi tulee sieltä. Tulee viereistä latua sitä paitsi. Kuitunen näkyi vain hetken verran kuvissa. Virpi Kuitunen jahtaa 5. MM-kisakultaansa. Ainokaisalle kulta olisi 3. hänen urallaan. Ja on 3. Suomen 2. kultamitali tulee Vesetsissä näissä kisoissa. Täältä Lina Andersson repii rajusti ja potku on kova. Hän tekee vahvasti jaloilla töitä ja sitten Japani näyttää jäävän. Italia vielä 6-7 metriä perässä. Japani taitaa menettää mitalin. Ei jaksa Natsumi. Ja täältä tulee, mestari tulee, Virpi Kuitunen. Ainokaisa Saarinen on valmiina maalissa. Hän näkee, kuinka sieltä joukkuekaveri pyyhältää loppusuoraan. Ja Ainokaisella on pidättelyä vähän. Tekisi mieli lähteä vastaan. Kädet ylhäällä. Ja täällä seuraa Magnar Dahlen tilanteen kehittymistä. Suomi ottaa kultaa parisprintissä. Ainokaisa Saarinen, Virpi Kuitunen pari johti tätä kilpailua koko ajan. Heti paukusta Ainokaisa Saarinen lähti muuta karkuun ja Virpi Kuitunen jatkoi samaa malliin, samaa vauhtia. Ja tässä on voittajakaksikko. Suomi ottaa kultaa ylivoimaisesti. Kerta kaikkiaan mahtava kilpailu tältä kaksikolta. Aivan voittamaton pari, aivan lyömätön kaksikko Suomella. Muut jäävät. Ja Ruotsi ottaa tietysti tässä toisen sijaan, ottaa hopeaa Anna Olsson, Lina Andersson ja sitten Arianna Follis pitää takanaan Maruka Natsumin, Mariana Longa, Arianna Follis kaksikko Italialle pronssia. Ja kyllä japanilainen kätensä nostaa ylös vielä, 4. sija tuli tässä Japanille. Japani jäi pronssista 1,4 sekuntia. Japani siinä tiukasti pani hanttiin. Ja siinä meidän mainio kaksikkomme.